ilta. Tultiin verkoille ensimmäinen koku, niin päästiin melkein tänne verkkoavannolle asti, niin sippasi keleikka lähti telastosta koko tuo taka-akseli irti. Ja muuttiin käveleen loppumatka ja vielä ei tiedä millä pois päästä. Että ei ihan viimeisen päälle hyvin alkanut tämä homma ensimmäinen koku kerta. Oi voi, vehkeetkin jäi sitten tänne. Meillä on 3 kilsaa matkaa tässä, jos kävellään mökille asti. Että voi voi, no katsotaanpa sitä, mutta kannettiin nyt tuosta käsillä sen verran vehkeitä, että saadaan verkot katsottua. Ja aletaan sitten miettiä toinen teolla, että miten me päästään tältä pois. Onneksi tämä on sen verran rannassa, että tuossa oli kuitenkin nyt jo se 13 senttiä jäätä, niin saa haettua nuo vehkeet vaikka tuosta rannan kautta sitten mönkijällä. Niin, siihen. Kato, hillitön aha sinne. Ei ainakaan ihan mollille jääty. Jääkö ne tikutkin muuten? Ne tikut on tuolla. Onko ne mukaan? On yksi tikku. Sehän riitti. Hyvää komia ahaven tuli ainakin. Niin näin niin vet koko verkosi. Niin kuin alaminkin se asia. Ei kai se mitään ole. Ei muuta kuin taloussiikoja tulee vaan. Ei oikeita siikoja oikein tule. Mitä? Matsoni. Matiikka. Ensimmäinen matso. Ei, ja kato mikä syltys on saanut heti aika. Oi video. Heti oot mennyt sotkemaan meidän verkot ihan 1000 soloa. Mä tuon sen tikku. Joo, ensimmäinen matiikka kuitenkin. Ja ei ihan kalatta jääkö. Toivotaan, että tilanne vielä paranee seuraavissa verkossa. Tämä ei vielä kata tuota sitä pettymystä, tilastotappioita, mitä tässä ehti jo tulla. Että pitäisi pikkuisen tulla parempia kaloja ja enemmän. Avota mutta. Joo, hyviä isoja särkkiä. Hyviä isoja särkkiä. Päästään purkkikalan tekemään. Kato, norssi. Meidän lempikala. Yes. Eikä tämä edes onko silakka. Niin joo. Silakka. Ei oo. Jaha. Vais niin. No. Mihin se onkin se pukka? Alettiinkin hoitokalastamaan tätä perämerta. Katoppa, aha, menee vielä antaa. Sieltähän se tuli kunnon taloussiika. Vahaa. Näitä kaloja ei siellä syvissä vesissä oikein ollutkaan. Lahanoja ja särkkiä. Mikä sitä nyt on? Aha. Aha. Tämähän on ahaven paikka. Jaa, se lähti helposti. Joo. Ja vihreä. Hyviä pannukarakeita ahaveniä kuitenkin, että vaikka ei nyt
siikoja ookka. Mutta ne on siellä syvemmissä vesissä ottamassa meitä. Kunhan saadaan sinne pyynnit. Kunhan jää vähän vahvistuu, niin lähdetään sitten. Sitten niitä siikoja siltä havittelee. Rauhallisesti. Annapa lahjusta vähän kirkkaammaksi, paloja, että näkyy. Painavaa verkko, jäätäviä taimenia ja siikoja. Tai... Me kalahdus tuossa haita. Siellä on ensimmäinen tulle. Ensimmäinen siika tulle. Komia siika. Suolasärkki. Ei ne niin kiilunella silmä, kun vähennetään valoja. Kato, sieltähän tulee mikä? Näyttää. Siika. Hauki. Hauki ja talousmalli siika. Hauet onkin vielä harvinaisempi saalis, kun ollaan yleensä tuolla syvissä vesissä, niin eihän siitä, niitä ole siellä ollut. Nämä on niinku pikkujärven kaloja, mitä saa. Niin on, pieni hauki. Joku kunnon mötkö sieltä ylös. Siitä. Sieltähän se tuli. Oho. Ja meni ikimeleikkeen. Sehän tulee norsseja kohta ikävä, kun särkiä nostelee. Joo. Se alapaula tälle. Jaha. Kuntille. Nätti pikku lahana. Että. Se on siinä. Katu aaven. Uusa piilossa. Aave oli siellä vielä alapaulassa jäämässä. Kolme päivää tosiaan ollut nämä verkot ja 10 senttiä oli jäätä silloin kun vietiin, nyt mittasin, niin oli semmoinen 13. Että 4 senttiä päivässä sitä on tullut ja nyt on 16 tätä pakkasta. Ja lupasin tosiaan, no huomenna on käy tuota vähän kovemmat myräkät ja vähän lauhtuu, mutta sitten pitäisi alkaa taas pakastumaan, että se voisi olla tuota. Ihan hyväkin, että se saattaa kalaa liikahtaa nyt parin päivän aikana, kun se etelä, vähän niin kuin tuota eteläsuunnasta tuulee. Niin yleensä se on silloin ollut vähän tuota, ehkä paremmat saalit semmoisten kelien jälkeen, mutta tiiäpä häntä. Semmosia saalita, pieni haukia, mitä ne tuli, 1, 2, 3, 4, 5. 7 ahaventa kuitenkin ja noita tuli sitten vähän toistakymmentä vissiin noita isua särkiä ja yksi matiikka ja pari pikkulahana, että jotakin kuitenkin. Joo, semmonen homma. Eikä meillä auta, kun kerätään kimpsut ja kampsut ja lähdetään kävelemään tätä jäätä pitkin pois. 3 kilsaa on matkaa, mutta onneksi on kuitenkin vähän lunta jään päällä ja otetaan pieni iltalenkki tässä vielä näillä puhteilla. Joo, nyt hypättiin seuraavan päivään. Sieltä aivan jäätävä lumimyrsky tulossa ja vesi nousee. Saan nähdä, miten mä pääsen tuosta rannasta. Piti
Lynchesteri ottaa haltuun ja Miikka on mennyt sinne Kelekan tykö eri kautta, niin mä koitan päästä tuolla Lynchillä nyt sinne ja koitetaan hinata ne vehkeet pois sieltä jäältä. Että ei muuta kuin aletaan hommi. Hän tuli aivan itekseen. Katsotaanpa lähteekö käyntiin. Lähtihän tuo nyt onneksi käyntiin. Meinais olla talven jäljiltä aika paljon ongelmia, mutta aika me taisteltiin, niin saatiin käyntiin. Se vähän kotona ehti tuossa lämmetä, niin kyllä se nyt pelaa. Siellä on näkyy noussut jo vettä jäälle. Tää koittaa jostakin päästä tuonne jäälle, tuosta rannan ohi ja lähteä ajelemaan sinne etsimään niitä meidän vehkeitä. Joo, ei sitä tohtinut ajaa, niin suunnitelma uusi ja tultiin vähän eri kantille, koitetaan täältä päästä jäälle. Niin sitä päästiin tänne Kelekan. Täällä on tosiaan kääntöpyörä akseli aivan vinossa, se on poikittaa tuolla telasta. Ja vähän epäilyttä, että miten tuo kelekka saa sitä vejettyä tämmöisellä peilikirkkaalla jäällä. Pikkusen arvelutta. Aha. En olisi ihan heti uskonut, että tämä näin tullut. Ajan tuohon uudelleen, mä tuotan tuon kelekan pois. Ja jätetään tuon rekien kaudella. Me jätetään sillä kelekalla tuolla. Sehän sama tuota vettä tuosta sitten tuolta puolen köyvellä. Niin on, mutta ajetaan tuohon vetteen tuohon. Sekin kyllä onnistui. Mä ajan tämän räkin ylös. Tohtiinkohan tämä reikas huijattaa tuosta? Ei mitään ongelmaa. Lähteekö se tuolla Mitsubishilla? Lähteehän se. Lähtee se sillä vähintäänkin. Ei, mutta minun Mitsubishillä, niin mä ajan sen. Onko sulla neliveto? On. No sitten, on. Joo. No niin. Onko sillä niin pitkää liinaa? On täällä köyntä.
Kyllä tuntuu vähän epätoivoiselta ensin tuo yritys, mutta niin se vaan onnistuu. Niin se vaan onnistuu. Vielä saadaan tuo Yamaha tuolta toiselta puolen pois. Niin. Tämä pikku rapaku yli, niin ollaan selvillä vesillä. On mielenkiintoista tämä kalastus. Se on nimenomaan sitä. Tai tämmöisiin haasteisiin ei ole vielä törmätty, vaikka monenlaisia ollaan. Ja nyt tuli pohojat kyllä. Nyt alkaa toppaamaan. Sieltähän se tuli. Ei se kestä. Ei se kestä. Kestihän se melkein. Eikö, kyllä se meni poikki. Laitetaan lyhyemmän. Se on raskas, kun siinä ei tuo tela pyöri ollenkaan. Onneksi se on vähän niin kuin S-kaupan kassahihina tuo tela, niin se ei niin paljon pakkaa kampua. Mennään kerralla sinne mun autolle. Ai että oli nätti. Onko tämä alumiinia nämä? No, se on tuo ratastolla ihan miten sattuu. Onko se akseli? Onko koko akseli irti? Se pitää sulattaa ja kattua, että nostattua. Niin. Näkee tuota sen kunnolla. Mulla on töissä tikki, jos alumiinia pitää itse asiassa. Joo. Nonni, nyt on kaikki vehkeet turvallisesti mailla. Kyllä vastuusti, kerta kaikkia. Mönkiä ei lähtenyt käyntiin, siitä oli akku mennyt sököksi. Lynksi ei mennänyt lähteä käyntiin, siinä oli loppupeleissä bensaa, kampikammi on täynnä. En minä tiedä mikä, me tapeltiin sen kanssa pitkän aikaa, vaan niinhän tuo alkoi pelaamaan ja nyt on vehkeet tallessa ja aletaan miettimään, että miten päästään seuraavan kerran kokemaan nuo verkot sitten. Mulla oli tarkoitus alkaa tuota lynksiä vähän huoltamaan ja korjailemaan, niin pitää miettiä nyt, että alanko sittenkään, niin ennen kuin tuota saa mönkijän kuntoon ja jäät vielä vähän vahvistua, että tohtii mönkijällä aija. No, mietitään. Mutta kiitoksia, että katsoit tämän videon ja pistähän peukkua, jos tykkäsit ja nähdään se seuraavalla videolla. Se on moro.